tervetuloa tähän Videospacein 8-bit Nintendo viikkoon. Yes, yes! Tätä on odotettu, tätä mä lupasin ja nyt se on täällä. Eli se tarkoittaa sitä, että ensi lauantaina on live-lähetys Glo 19, missä puhutaan sitten 8-bittisen Nintendo peleistä. Puhutaan myös siitä ilmiöstä ja pelattavuudesta ja teknologiasta ja kaikesta nostalgisista muistoista, mitä tähän rakkaaseen koneeseen liittyy. Eli sitä ei kannata missata todellakaan sitä live-lähetystä. Mutta myös sen lisäksi tässä ohjelmassa nimeltä Videosäkki käydään sitten vähän tästä Nintendo-aiheista asiaa. Ja don't worry, tästä ei ole tulossa mikään pelikanava, mutta tää on vähän tämmöistä vaihtelua, mitä halusin tehdä. Mutta Videosäkissä tänään meillä on 2 Nintendo-aiheista elokuvaa. Tää on vuodelta 89, tää Game Over, tai käytännössä The Wizard on se oikein nimi. Ja tämä on sitten vuotta 93. Ja nyt meitsi lähtee katsomaan ensimmäisen elokuvan tästä ja tulee sitten kertomaan teille, miltä se elokuva oikein tuntui. I love the power glove. It's so big. No niin, nyt on katsottu Game Over alias The Wizard vuodelta 1993 ja tän on ohjannut sellainen äijä kuin Todd Holland ja tässä näyttelee Bew Bridges, Christian Slater, Fred Savas ja sitten joku tämmönen äijä jätkä nimeltä Luke Edwards, joo. Elikäs tämähän on käytännössä tämmönen vähän niinku Rain Mani lapsille. Eli tämmönen lapsi, joka on autistinen ja sen nimi on Jimmy Woods. Eli hetkinen, onko se niinku James Woods sitten? Jimmy Woods on tämä autistinen poika ja sitten Corey Woods on tämä isoveli ja sitten Nick Woods on sitten tämä Christian Slaterin esittämä isompi veli ja sitten iskää näyttelee sitten Bew Bridges ja se on Sam Woods. Okei. No sitten nämä lapset lähtee karkuteille ja sitten ne törmää sen tyttöön ja yhdessä lähtevät sitten roadtripille. Ja tarkoituksena on mennä sitten Hollywoodin California. California. Siis oikeastaan ainoa repliikki, mitä tää Jimmy Woods sanoo, California. Sen takia, että ne haluaa osallistua tämmöiseen videopelikisaan sitten, jonka pääpalkintona on sitten 50 000 USA-dollaria. Mutta sitten Bew Bridges ja Christian Slater lähtevät heidän perään. Mutta perään lähtee myös tämmönen Will Seltzerin esittämä kusipäinen lapsidekkari nimeltä Putman, joka kovistelee pieniä lapsia. No okei, missä vitossa se on, saatana? Hän haluaa se on vähän tämmönen lapsien palkkiometsästä ja se etsii kadonneita lapsia ja saa niistä palkkion sitten, että todellinen persereikä sitten lähtee. No eli tää on siis roadtrippi ja vähän tämmönen coming to an age-tarina. Ja totta kai tässä on vähän tästä teiniromantiikkaa ja sitten niinku tämmösiä vähän draama-elkeitä ja tällä. Mutta sekaan on ripoteltu sitten tätä Nintendon pelaamista. Eli tää käy ilmi, että tää Jimmy Woods on hirveen hyvä pelaa Nessiä ja niin kuin se on saanut 50 000 ja mulla on pari ongelmaa tän asian kanssa. Ensinnäkin, mä tänään aamulla pelasin emulaattorilla Double Dragonia. Ja mä pelasin about 5 minuuttia. Ja tässä ajassa mä sain vähän reilu 20 000 pistettä. Ja mä menin niin nopeasti kuin mä pystyn. Ja se ei pysty menee, sitä peliä ei pysty pelaamaan nopeammin. Että mua ei kiinnosta kuinka autistinen sä oot. Niin, se ei vaan ole mahdollista, että sä saisit 50 000 siinä ajassa, mitä se käy kysymässä bussilippua, yrittää ostaa sitä. Mä sanoisin, että se maksimissaan tässä menee 2 minuuttia aikaa tai jotain semmoista. Ja sitä paitsi toisekseen, kuka ikinä mittasi pisteitä, ei NES-peleissä niin kuin mitattu pisteinä niin kuin edistymistä, vaan etenemisenä. Okei, mä ymmärrän Rain Manissa, kun se pelaa korttia, niin siinä on niin kuin helppo sanoa, että okei, sä oot autistinen, sä pystyt laskemaan ne kortit. Sä on niin, niissä numeroissa. Mutta et sä niin kuin millään tämmöisellä vammalla et sä pysty eteneen niin kuin yhtään sen paremmin. Niin kuin. No sitten ne tapaa matkalla myös tämmöisen Lucasin, joka on sitten niin kuin vitumoinen kusipää, jolla on kaikki Nintendon pelit. I have 97 of them. You know all 97 of them? Ja sitten hänellä on myös The Power Glove. I love the Power Glove. It's so bad. Lukas on sitten selvästi tämän tarinan niin kuin tämmöinen antagonisti sitten. Ja se myös aikoo osallistua tähän Nintendo-kisaan. No niin.
Mutta niin kun, nyt päästään tähän itse asiaan, eli siis tähän pelihommaan. Eli siis tämähän on tehty vähän niin kuin Nintendo-mainokseksi. Ja niin kuin, vähän niin kuin tulee mieleen, että tässä on haettiin tämmöistä niin kuin karatekittiä pelaamismaailmasta. Koska pelaaminen oli silloin uusi juttu, cool juttu ja näin. Mutta niin kuin mun mielestä tässä on tehty niin kuin kardinaalivirhe siinä vaiheessa, että niin kuin tässä ei vaan yksinkertaisesti ole tarpeeksi näytetty näitä pelaamiskohtauksia. Tämä keskittyy aivan vääriin asioihin. Tämä keskittyy niin kuin normaaleihin asioihin, mitä tämmöinen elokuva yleensä tekee. Eli näihin niin kuin miljoonaan kertaan nähtyihin näihin road movie-troppeihin ja tämmöisiin niin kuin coming to an age-troppeihin. Mutta se pitäisi olla, sen olisi pitänyt olla semmoinen, että kokonaan pois tämä road trip-aspekti ja niin kuin tämä jätkä vaan pelaa, tiedätkö, harjoittelee pelaamista. Vähän niin kuin pelaamisen karatekit ja sitten se olisi voinut tavata jonkun Mr. Miyamoto, niin kuin Shigeru Miyamoto tyylisen, semmoinen japanilainen mestari, mikä opettaa sillä. Niin kuin. Ja sitten niin kuin näyttäkää sitä pelaamista, näyttäisi sitä pelaamista oikeasti, se on se suola. Sitä niin kuin ihmiset on tullut, tai lapset on tullut katsoa. Mutta niin kuin musta tuntuu, että tämä oikein niin kuin väistää sitä aihetta. Esimerkiksi selvästi niin kuin käsikirjoittaja ei ole ymmärtänyt, että mistä tässä pelaamishommassa on oikein kyse, mitä tää on pisteitä ja tämmöistä ja näin. Ei se niin toimi. Ja sitten tää niinku Nintendo-kisa siellä lopussa. Silloinhan esitellään tää, mikä oli suuri gimmikki, tää Super Mario Bros. 3 esiintyminen sitten ensimmäistä kertaa amerikkalaisten silmien alla sitten, niin sitten niitäkin se pelaa niinku kilpaa, mutta niinku mä en oikein niinku tajua, että siinäkin kerätään pisteitä. Mutta niinku miten vittussa ensinnäkin tämä autistinen poika, kun se löytää sen huilun sieltä? Miten se voi tietää sen ensimmäisellä pelikerralla? Ei mua kiinnosta, kuinka vitu autistinen sä oot. Et sä voi tuommoista tietää. Ja muutenkin, mitä vittua sen väliä, vaikka sä löydät sen vitu huilun sieltä? Sä menetät vaan aikaa, jos sun tarkoitus on kerätä mahdollisimman paljon pisteitä, niin silloin Super Mario Bros. 3:ssa niin kun ota joku semmonen kenttä, missä sä voit niin kun grindata tosi paljon pisteitä niin kun liikkumatta sitä eteenpäin, niin semmonen olisi toiminut siinä. Ei niinku tommonen, että okei, saatat huilun, koska siis Super Mario 3-peli ei palkitse sinua niinku etenemisestä pistein. Että niinku tämmösiä asioita mä mietin tossa, kun mä kattelin tätä elokuvaa jo. Joo, sitten tässä on kummallisia nämä aikuiset, niinku, siis ne käyttäytyy tosi niinku sekavasti, niinku hermostuneesti nämä aikuiset, varsinkin Mr. Putnam, joka niinku oikeasti repii lapsia ryysystä, että kerro missä se on, niinku, siis, ja niinku lapsia käsitellään niinku aikuisia tässä, niinku, että niinku, ja hyvä esimerkki tässä on tää liftarityttö, mikä näitten seurueeseen lyöttäytyy sitten, tota noin, katsotaan sen, mä näen tästä, se Wendy Phillipsin näyttelemä Christine Bateman, niin tota niin, siis se sanoi, että isäni on rekkakuski ja hän hengailee rekkakuskin kanssa. Ja sitten täällä on tää rekkakuski nimeltä Spanky, iso musta mies, joka onneksi nyt sitten on ilmeisesti tosi kiltti mies. Want Spank? Here's your 10 bucks. Mä en tiedä, mistä tää nimi Spanky on tullut sitten. Ja sitten muuten näyttelee se sama äijä, ketä näyttelee Last Action Heroes, että poliisipäällikkö. Spanky. 12-vuotias tyttö matkustaa Spanky-nimisen ison mustan rekkakuskin kanssa ympäri USA. Joo, ei ehkä enää nykyään tää olisi kovin kosher, mutta 80-luku oli sitten vähän liberaalimpaa aikaa tämmösen lasten kasvatuksen suhteen ilmeisesti jo. Ja sitten toinen asia, mikä tää missaa kokonaan, niin tää pelitournamentti on se, mitä niinku buildataan koko ajan tässä. Niin siitä huolimatta, niinku siihen ei keskitytä hevon vittuakaan. Mutta kun se pointti olisi tässä niinku se, että sen pitäisi keskittyä tähän kisaan, mutta siinäkin tulee lopussa sellainen taka-ajo siellä Universal City Studiosa. Ilmeisesti Universalkin halusi sitten promota omia tuotteitaan tässä sitten tässä elokuvassa, joka on, josta povattiin varmaan hirveitä hittiä. Eikä se kauhean floppi varmaan ollut, mutta niinku, siis suhteessa siihen, mitä se maksaa. Mutta niin kuin siis pointti on siinä, että se pitäisi olla se kisa, mikä siinä esitetään, olisi pitänyt keskittyä nimenomaan siihen pelaamiseen. Niin kuin näyttäkää niitä pelejä, näyttäkää niitä taktiikoita, näyttäkää niitä tekniikoita. Kuvakkaa edes tällä, että niin kuin vittu, lähikuva, joku rämpyttää niitä nappeja. Niin kuin, siis niin kuin, kids fucking love that shit. Mutta ei siis, elokuvan tekijät on ollut aikuisia, jotka eivät ole sellaisenaan ymmärtänyt peli-ilmiötä. Ja minkä takia tämä kisan juontaja, miksi se on semmoinen ihme creepy? From the state of California, the gorgeous Mora
Grissom. Ei tää nyt paska filmi on, mutta niin kun, tää missaa justiin, se olisi, mä olisin toivonut siltä vähän erilaista lähtökohtaa, että niin kun, siis sillä ihan maksimissaan 2,5 tähteä voi antaa tälle. Että tota, mä en toista filmiä tiedä, mikä näin vahvasti olisi videopelituote sijoiteltu. Ja täytyy kyllä sanoa tästä kannesta, että siis tää olisi ollut ihan maasti, jos mä olisin nähnyt tämmösen vuonna 89 tai 90, niin olisin nähnyt tota videovuokraamossa, tai siis ei olisi ollut. Mutta esimerkiksi tämä takakansi, tässä on Super Mario Bros. 3 kuva. Jos se olisi ollut tässä etukannessa, niin aivan varmasti olisin heti vuokrannut. Mutta ikään kuin tämä niinku häpeisi sitä, että tämä kertoo pelaamisesta, tämä suomalainen VHS-kansi. Että selvästi on, ei ole luotettu tähän, niinku, tähän pelihommaan sillain kantavana teemana sitten. Että. Mutta entäpä sitten Super Mario Bros. Elokuva. Mennäänpä se katsomaan seuraavaksi sitten. No niin, sitten on Super Mario Bros. Katsottu. En katsonut sitä VHS:ltä, vaan katsoin sen tältä Future-filmin DVD:ltä, mikä by the way on aikamoista sontaa, että huono kuvanlaatu ja hirveän tämmönen tumma ja kontrastinen kuva näyttäisi olevan, mutta minkäs teet, nää on näitä jotain 2000-luvun puolivälin DVD:tä. En tiedä, kuka sen on ryssinyt, onko se Suomessa autorointi epäonnistunut vai onko se masteri ollut semmonen. Anyway! Eli tämähän on sitten 93 vuoden elokuva, jonka tota Nintendo tuotti sitten, tai myi lisenssin halvalla. Tää oli tota, sellainen yllättävä juttu tuolla Hollywoodissa, että siis tää oli tosi haluttu lisenssi, koska Nintendo oli, it was the fucking shit, niin kuin Nintendo oli niin vitun kuumaa paskaa, että Hollywood suorastaan kuola sitä, että ne saa oikeuden kuvata Super Mario Bros. Elokuvan. Ja Nintendo sai tarjouksia 10 miljoonasta dollarista, saanko tehdä elokuva, ei ne kieltäyty, koska ne ei nyt tarvinnut välttämättä uutta, niin kuin lisää rahaa vaan, siis ne halusivat niin kuin kunnon idean siihen. Sitten lopulta tää lisenssi myytiin parilla miljoonalla sitten tämmöiselle pienelle filmiyhtiölle. Semmoinen kuin Leitmotiv sai sitten oikeudet tähän tehdä tätä elokuvaa, koska ne pitsassa mutta niin kuin vähän niin kuin aikuisimmille tarkoitetun idean ja vähän synkemmän sitten, ja Nintendo tykkäsi siitä. Ehkä näin jälkikäteen on vaikea kyllä ymmärtää miksi, mutta toisaalta kun ajattelee sitä aikaa, missä oltiin, että tota, Nintendo halusi selvästi vähän niin kuin kosiskella vähän vanhempaa katsojakuntaa, että se oli, Nintendo oli vaikka, se oli kuitenkin maailman suosituin pelikonsoli edelleen, mutta silti se oli niin kuin, semmoinen niin kuin miellettiin vähän niin kuin lasten leluksi tämä Nintendo-konsoli, joten ne halusi olla edgy. Oli tullut Sega, oli tullut Sonic, ne halusi olla edgy. Nyt vittu tehdään Batman The Motion Picture, tiedätkö, siihen malliin tehdään Super Mario Bros. Elokuva. Ja sitten tätä palkattiin tekemään kaksi semmoista melko kokematonta ohjaajaa, eli pariskunta Rocky Morton ja Annabelle Jenkel. Ne lähti sitten tekemään, ja siis tää oli ihan vitun valtavissa tuotanto-ongelmissa. Käytännössä koko ajan muutettiin kässäriä. Tässä oli tämmöinen tyypillinen ongelma, että liian monta kokkia hämmentämässä soppaa. Siitä ei ikinä tuu mitään muuta kuin kura vitun paskaa, saatana. Okei, juoni kertoo sitten Super Mario Brosseista, eli Mariosta ja Luigista, jota esittää Mariota esittää Bob Hoskin, ja Luigi Mariota esittää sitten toi. Saakeli, unohdin nyt nimen perkele. John Leguizamo totta kai. Siinä on hieno parivaljakko, ja mun mielestä sopii ihan hyvin näihin roolihahmoiksi. Näiksi kahdeksi äijäksi, joka on tullut nyt sitten niin kuin videopelistä legendaariseksi jo. Ja lopussa varsinkin ne saa nämä punaiset ja vihreät haalarinsa, niin yhden näköisyys on kyllä niin kuin hämmästyttävä. Mä en tajua, minkä viiton takia sen nimi on Mario. Sukunimi on Mario ja etunimi Mario. Ei sun olisi tarvinnut selittää tätä asiaa tässä elokuvassa. Ei sitä edes tarvinnut selittää. Se riittää, että ne, se on vaikka firman nimi olisi ollut vaikka Super Mario Bros. Ihan hyvä olisi voinut olla. Jos se on ollut vaikka ensin niin kuin Super Mario, tiedätkö, maailman paras putkimies, ja sitten se veli on tullut mukaan, se on ollut ensin jossain, tiedätkö, niin kuin baarissa töissä, vaikka sitten se on, että vittu, voiko mä tulla tekemään putkimieshommia, ja sitten Mario on sanonut, että vittu, okei, tuu vaan. Sitten siitä on tullut Super Mario Bros. Niin kuin, ei sitä tarvitse selittää sitä, että niin kuin Mario, ei kenenkään nimi ole vittu Mario. Joo, niin...
Mario ja Luigi sitten törmäävät sitten Brooklynissa eräänä päivänä Daisyin, joka sitten on mafiosojen jahtaama, ja pari tämmöistä epäilyttävää tyyppiä kidnappaa sen, koska ne haluaa Daisyin kaulasta tämmöisen kiven, joka on pala meteoriittia. No, sitten ne menee New Yorkin tai tänne Brooklynin viemäriverkostoon, jossa onkin tämmönen portaali sitten toiseen ulottuvuuteen. Eli käy ilmi, että amazing, että niinku vittu 65 miljoonaa vuotta sitten maahan iski meteoriitti, joka tuhosi meidän ulottuvuudessa dinosaurut, mutta se jakoi ulottuvuudet kahteen. Toiseen, missä dinosaurukset eli, ja sitten siellä ne varttuivat sitten, heistä tuli ihmisen näköisiä, evoluutio meni näin. Mutta jostain syystä sitten tämä pieni meteoriitin palanen sitten antaa tälle pahikselle, jota näyttelee Dennis Hopper, kuningaskoopalle, voimaan sitten tulla tänne meidän ihmisten valtakuntaan ja tulla muuttamaan kaikki meidät sitten niin kuin apinoiksi. Dennis Hopper eli King Koopa on keksinyt tämmöisen de-evolvointipyssyn, millä pystyy niin kuin ampumaan jotain tyyppiä, ja sit se niin kuin taantuu evoluutiossa taaksepäin. Eli jos mä ammun vaikka, tiedätkö, niin kuin dinosaurusta sillä, niin sitä muuttuu sammakko. Tai tässä tapauksessa näitä tämmöisiä goombia. Ihan tyhmä idea. Ja sitten niin kuin, jos mä ammun ihmistä, niin siitä muuttuu sitten apina. Joo. No sitten Mario ja Luigi lähtee sitten tähän toiseen ulottuvuuteen pelastaakseen Daisyn sitten, ja heillä sattuu olemaan tämä kivi mukana, mutta sitten se semmonen paksu Bertha pöllii sen sitten tältä Mariolta tämän kiven, ja sitten siinä oikeastaan loppufilmi sitten sekoillaankin ympäri tätä Dino Manhattania, niin se on se ulottuvuuden nimi, Dino Manhattania, koitetaan etsiä sitä kiveä ja koitetaan pelastaa Daisyä, ja sitten nämä pari idioottia on niiden perässä, ja Goombia löytyy sieltä, ja mitä kaikkea sienivalta, kun sienirihmasto on, mikä muistuttaa alienia, tämmönen. Itse asiassa muuten Lance Henriksen Alienssista, niin se näyttelee tätä ihan pienessä cameossa tätä sienikuningasta sitten, kun se kuningas on muutettu sieniksi sitten ja se yrittää auttaa Mario ja Luigia. Niin siis, tää on hirveä sekamelska tää koko vitun elokuva. Siis tää on niin vitun äänekäs ja ärsyttävä filmi. Tässä koko ajan mennään ja koko ajan niin kun vitu kiljutaan ja tämmöistä. Ei mitään hengähdysaikaa oo. Että, okei, siis mä en tykkää tästä ideasta edes, että missä vitu lähtien niin kuin siinä pelissä on ollut tämmönen ulottuvuushomma, niin kuin, ei sen tarvitsisi olla, mutta hei, mä annan sen olla. Okei, olkoon sitten näin, koska niin kuin, siis niin kuin ihan faktahan on se, että niin kuin, tää on niin kuin äärimmäisen vaikea aihe filmata kyllä. Siis Super Mario Bros. Peli on niin abstrakti peli, että ei siinä niin kuin ole juuri mitään tarinaa tai käyttökelpoista action-kohtausta, mitä sellaisenaan voi vetää. Jos vertaa vaikka Mortal Kombatiin, se on helppo ymmärtää. Ihmiset tappele. Mutta niin kun, vittu, vertaappa siitä, otappa siitä, niin kun, että okei, putkimies juoksee ihmemaassa ja syö välillä sieniä ja kasvaa ja sitten löytää tulikuka ja heittelee tulipalloja sen avulla sitten. Ja sitä yrittää jahdata kaiken maailman kilpikonnat ja lentävät pilvet ja mistä lentää vasaroita ja tämmöistä. Ei se tule toimiin elokuvan. Mutta mun mielestä siinä on hyvä pointti, miten on lähtenyt tekemään. Okei, ne on, mä en välttämättä arvosta tätä backstorya, tai se mun mielestä se paras mahdollinen backstory. Mutta niin kuin se, että ne on ottanut sieltä jotain hahmoja pelistä ja tuonut ne niin kuin tähän elokuvaan. Eli ihan hyvä lähtökohta sinänsä. Mutta se ongelma on siinä, että tässä mennään niin kovaa ja mihinkään ei jää aikaa, tiedätkö? Niin kuin, muistuttaa vähän nykyaikaisia filmejä tosi paljon. Ja siis tämähän niin kuin haukuttiin ihan vitusti silloin aikanaan, kun se tuli. Eikä syyttä. On tää kyllä paska, mutta siis ei tää nyt varmaan paskin videopeliadaptaatio. Ja muuten, by the way, siitä puheen ollen, niin siis tämähän oli ensimmäinen kerta, kun videopeli siirrettiin niin kuin tiekka elokuvaksi asti. Että siitä tämä elokuva saa kyseenalaisen kunnian kyllä olla ensimmäinen. Ja jostainhan se pitää aloittaa. Ja siis visuaalisesti tämä on ihan hieno. Ja siis tämähän maksoi 48 miljoonaa. Että tämä on ihan kunnon budjetilla tehty. Ja sitä oli kuvattu jossain, mitä se oli, North Carolina, jossain hylätyssä sementtitehtaalla. Ja sinne oli lavastettu tämä Dino Manhattan. Se on sillänsä aika hyvin tehty kyllä. Ja Yoshi näyttää tosi hyvältä. Tämä dinosaurus justiin hienosti tehty. Niin kuin se on animatroniksella tehty ja niin kuin oikein hienoa käsityötä kyllä. Samantha Mathis näyttää hyvältä, eli siis Prinsessa Daisy. Ja siis sehän niin siitä tuli ihmeesti John Leguizamon vaimo sitten. He tapasivat tämän elokuvan kuvauksissa. Mutta kuvauksista puheen ollen, niin siis tosiaan näähän oli julkisesti vihattuja nämä ohjelmat.
kauhuja pariskunta, Rocky Morton ja Annabelle Jenkel. Eli siis niin kun, yksi tarina kertoo, että tämä Rocky Morton oli kaatanut kuumaa kahvia jonkun assarin päälle, kun se, sen mielestä se oli liian puhtaan näköinen se sen uniformu, niin se oli kaatanut kuumaa kahvia ja sitten vaan sanoi, että mitä sen väliä, se on vaan assari tai tämmönen, se on vaan ekstra. Joka päivä tuli uusia käsikirjoituksen muutoksia, eli Bob Hoskinsikin sanoi, että en mä jaksa lukea tätä, ja Dennis Hopper kanssa, että vittu mä en jaksa lukea, koska tää kuitenkin muuttuu, että mä luen ne sitten ennen kuin mennään kuvauksiin, luen mun repla. Ja, mutta täytyy kyllä sanoa siitä huolimatta, niin mun mielestä Bob Hoskins ja toi John Leguizamo ja varsinkin Dennis Hopper, niin mun mielestä näyttelee kaikki hyvin, eikä mun mielestä tässä on yhtään huonoa näyttelijäsuoritusta kyllä. No en tiedä sitä huumorikaksikosta, mikä on niitä Goombia, niin no niiden lainit on vaan niin tyhmiä. Siis tää on täynnä tämmöstä tyhmää lapsellista koheltamista. Eli alunperinhan niillä oli semmoinen synkkä visio tästä, mutta mä veikkaan, että tää typerä lapsellinen kohkaaminen ja koheltaminen ja typerät vitun musiikit, niin ne on tullut vasta niin siinä jälkituotannossa. Kun ollaan menty tuotannossa, niin ne on keksitty tähän. Eli tavallaan tuotantoyhtiö on niin kuin tullut vähän semmoinen cold feet, että ei nyt viittikään kuitenkaan mennä niin pitkälle tämän aiheen kanssa, että tää on kuitenkin lapsille, ne on meidän kohden yleensä. Mutta niin kuin sanonpa sen, että vittu, mä olin yksi niistä kohdeyleisön jäsenistä, jotka tän aikanaan näkin, saatana. Menin kattoon elokuvia ja siis mä muistan siis, vittu, mä melkein rupesi itkettään, kuinka paska tää oli. Siis niin kuin, vittu, teki mieli sillä, että ei vittu. Se varmaan saattoi olla lähtölaukaus silleen, että multa meni kiinnostuksen, niin sitten loppui kiinnostus pelaamiseen sitten niin kuin, siltä osin sitten. Se saattoi olla se ehkä hetki. En ole muuta aikaisemmin ajatellut tuota, mutta varmaan jo. Mutta niin kuin tällaisenä niin auttamattomasti kyllä liian niin kuin semmoinen meluisa ja typerä elokuva. Toivottavasti mun ei tarvi enää ikinä katsoa tätä. Sanotaan 1,5 tähteä. Vittu, ei enää ikinä, please. Ei enää ikinä, yes. Ja tosiaan täytyy sanoa muuten tästä VHS:stä vielä. Tässä on paljon siistimpi kansi kuin tässä Future-filmin slipcover DVD:ssä. En tiedä. Mä en välttämättä kyllä enää ikinä halua tätä nähdä, joten ehkä mä pistän ensi lauantaina sitten arpajaispalkinnoksi tämän Super Mario Bros. Eli näillä puheilla sitten, niin muistahan tulla sitten ensi lauantaina sitten live-lähetykseen. Tai no, jos katselet tätä lauantain jälkeen, niin sen voi katsella sitten tuota noin niin jälkitoistona. Pistän linkin tähän kuvan ruudun yläleunaan sitten, kun se on mennyt jo. Mutta siellä sitten puhutaan vähän lisää myös näistäkin sitten. Ja arpajaiset taas luvassa, että kyllähän tässä vielä hauskaa tulee. Että näillä aloitettiin, mutta niin kuin suinkin lopetetaan jollain muulla paljon siistimmällä. Kyllä, kiitos katsomisesta ja toivottavasti nautit ja pistä peukkuja, jos tykkäsit ja pistä kommenttia, jos tuli jotain kysymistä. Ja jos et ole tilannut kanavaa, niin tilaappa kanava sitten ja teet minusta onnellisen miehen. Kiitos. This is the life of a VHS man.